Morjesta. Kyllä, ollaan taas Friba-kentällä, kuten kuvasta näkyy. Siinä näkyy kori, taustalla näkyy toinen kori. Oma nimi on se, eli mä tuun tältä korilla tässä. Heittään kiekkoja tuonne toiselle korille ja katsotaan, että meneekö mikään sisään. Ja sitten koneella mä tuun tekemään tuohon niinku semmoisen kuvitteellisen kympin kehän. Ja tehdään pientä niinku laskutoimitusta, että kuinka tarkasti tämmönen amatööri, kuten minä, pystyn heittämään. Jees, eli tosiaan nämä punaiset pisteet tässä merkkaa sitä kohtaa, mihin kiekko on osunut ekan kerran. Ei sitä, mihin se pomppaa, vaan ekan kerran. Näin amatöörinä voisi sanoa, että heitot on ehkä ollut vähän liian lyhkäisiä, ja ne on lähtenyt feidaan liian aikaisin sen takia vasemmalle. Kuten kuvasta näkyy, niin kolme kiekkoa on tuossa aika reippaasti korin vasemmalla puolella. Yksi on eksynyt tuonne oikealle, mutta lisää poveria ja ehkä sitten vähän rohkeammin vaan voi heittää tuonne oikealle päin, kun se feidaa kuitenkin lopussa. No okei, jotain tästä Fripan nörtiästä varmaan kiinnostaa, että millä mä oikein viskon täällä? No, täältä löytyy vaikka mitä, siis oikeesti ihan vaikka mitä. Löytyy Discmania Maestro, tommonen midari, sit ikivanha Innovan Champion Valkurie. Mikäs tää olikaan? Latitude Riveri. Ja sitten viime kesänä Seppoilta saatu Prodigon M4. Et jos ei niillä nyt tänään irtoa holaria tästä niin sanotusti, niin en tiedä mitä pitäisi tehdä. Siis kauhean kuin jalkoja kutittaa, tulee jotain ihme yhtäköitä. Liian matala. Nyt on hyvä. Mä kuolin muuten lähellä. Okei, mitäs tässä on tapahtunut, eli tosiaan tokarundin heitot. Nyt on huomattavasti enemmän hajontaa, eli ei ole enää mitään tiettyä paikkaa, mihin niinku kiekot sillä lailla kerääntyisi, kuten tuolla ykkösrundilla, vaan ne on nyt tässä vähän sellainen sekalaisesti ympäriinsä, joka ei välttämättä ole niinkään hyvä juttu. Mutta pitää muistaa se, että tähänkin tuuli vaikuttaa aika paljon. Kuulostaa tekosyltä, tiedän, mutta tuolla tuuli sillä on tosi kova. No joo, mutta siis ehkä ekalla rundilla heitin kuitenkin vähän itsekin parempia heittoja mitä tässä kakkosella. Siis kaikki puolet ihan solid heittoja joo, mutta niinku se kirsikka niin sanotusti puuttuu tästä vielä. Se terävin kärki, mutta niinku, no joo. Kannattaa lähteä ilman sukkia heittää tänne. Nimittäin jaloissa joku raisi, joku vesikä loikea selas. Feels good. No sen tuuli kaappas, kuten kaikki varmaan huomas. Okei, tää kolmas rundi saa mut harkitteen, että mä vaan kävelen tonne kirpikselle ja myyn mun kiekot. No ei, hajontaa on tosi paljon. Ei oikein niinku mitään selitä linjaa näissä mun heitoissa ollut täällä kolmoskierroksella, koska ihan ympäriinsä on mennyt pitkin nurmikkoon. En sano yhtään mitään. Laitetaan tuulen piikki vaikka. No niin, mikä sun luotto? Ai ei oo vai? No ei oo kyllä mullakaan oikein. Mutta ei lannisota, lähdetään vielä yrittää. We can do this. No, we can't. No okei, nelosrundissa oli taas vähän enemmän yritystä. Yksi keikko oli semmin lähellä. Osui tuonne hiekalle korin viereen. Ja näin amatöörinä on kyllä aika vaikea omia heittoja ollenkaan analysoida. Okei, tiedän kyllä, että tekniikka on mutta niin kuin muuten vaikea sanoa yhtään mitään. Ja tosiaan joku varmaan miettii, että kun sä tiedät heitä putterilla, niin no, se on kyllä ihan hyvä kysymys, koska matka on varmaan joku 3-5-40. Tää voisi niin kuin ihan hyvin heittää siis putterilla tommoseen lojuvaan alamäkeen. Mutta mä en tiedä, siis mulla niin kuin jää putteri. En mä tiedä, onko se reunat sitten, mitkä on erilaiset, mutta niin kuin jää helposti käteen, tiedätkö?
semmoinen niinku grip-blokki, mikä onkaan, niin tulee helposti, niin sen takia en heitä. Jos joku miettii semmoista. Mutta hei! Turina ja lähdetään heittämään sitä holaria täältä, eiks niin? Tuossa on ollut vähän olimpana. Lipeskö? Voi heittää veikkauksia tuohon kommenttikenttään. Okei, viides rundi. Meni vähän kasetti rikki. No joo, eli se yksi heitto, joka oli tosiaan aivan liian lyhyt, se vähän sekoitti mun ehkä heittoa jotenkin sitten, että aloin liikaa miettinyt, kuinka kovaa pitää heittää ja mihin kohtaan ja niin poispäin. Sitten oikein onnistunutkaan ja sitten tuo viimeinen oli tommonen puolilla päällä heitetty fore. Ask why. Tämä oli vähän tämmönen meemirundi. Ei oikein nyt irronnut tästä mitään hyvää. Ei saa lannista, ei saa lannista. On lannistunut. We can do this, we can do this. We can do this. Vielä muutamat heitot, sitten antaa olla. Tähän on loistava lopettaa. Mutta sitten viimeisenä kuudes ehdottomasti meikäläisen paras rundi, jossa se holari sitten saatiinkin ja muutenkin kiekot tuolla on kivassa rykelmässä tuossa korin vieressä vasemmalla puolella. Ei ole mitään suurta hajontaa. Aika samanlaiset heitot oli kaikki nämä neljä, vaikka kiekot on aika lailla täysin erilaisia kaikki, niin saatiin ne sitten tonne korin viereen tosiaan yksi peräti koriin asti. Tää oli ihan jeesundi. No niin, ja tähän loppuun mä oon kätävänä poikana askarellut meille tämmösen statistiikan, missä näkyy kaikki mun heitot. No edelleenkin valtaosa kiekosta on tuolla vasemmalla puolella, reippaasti yli puolet. Ehkä vähän lisää poveria heittoon, vähän niinku rohkeutta siihen kiskasuun. Ja enemmän vaan, kun tosiaan backhandilla heitän, niin ehkä voisin kuitenkin ottaa vielä se liina enemmän tuolta oikealta, koska se kiekko kuitenkin feidaa lopussa tonne vasuriin. Koska nääkin täällä on joku aika kaukana täällä vasurissa. En mä tiedä, nämä on mun omat vinkit itselleni näin amatöörin suusta. En mä tiedä, onko jotain fiksumpaa sanottavaa jollain proolla, varmaan olisi, mutta itse nyt päädyin tähän. Mutta ei tässä nyt turista sen kummempia enää, että kiitos kun katsoit ja klikkaa sitä yläpeukkuu, tykkää sitä mun videolle. Ja me nähdään taas ensi videon merkeissä. Se olisi morjes!